Kyllä sitä kaada tasa, jos mä huijan jotakin. Joo vain, tässä on kaikki. Ottakaa kartat auki. Eikä siinä tuota, yleiset asiat ollaan jenkkejä ja viholliset on neuvostoliittolaisia, niin näyttää neuvostoliittolaisilta. Ja tuota, tehtävä on hyökätä tuonne alueelle. Meillä on kolme koheetta. Objektiivi ykkönen on vihollisen tuota, joku tykistöpatteri tai tämmöinen. Tarkoitus on tuhota se. Sitten tuolla myöhemmässä vaiheessa objektiivi 2 on vihollisen tukikohta, mikä meidän pitää vallottaa. Ja siitä jatketaan objektiivi 3, mikä on joku, joku iso tie ja jotain tuommoisia tieriistä se on, niin se pitää vallottaa ja sinne ryhmitään puolustukseen. Siinä karkeasti. Ja tuota, sitten näihin tuota, yksityiskohtiin. Sillä on hirveästi, kun katsotaan tätä vaiheita ennen objektiivi 1, sillä on hirveästi erilaisia markkereita. Niin, homman nimi on se, että komppanialla on kaksi vaihtoehtoista suunnitelmaa. On suunnitelma violetti, joka on tietenkin violetit markkerit, ja sitten on suunnitelma oranssi. Ja ne on vaihtoehtoisia. Vasta kun tehtävä lähtee käyntiin, niin tulee käsky, että kumpaan me mennään. Me pitää käydä nämä molemmat erikseen. Niin, käydään ensin tuo suunnitelma violetti, eli että hyökkätään tuota itälajasta. Se toimii karkeasti sillä tavalla, että tuo alfa-joukkue lähtee ensimmäisenä ja meidän joukkue lähtee niiden perään. Alfa ottaa aluksi haltuun tuo, missä on tuo markkeri Charlie 3 ja sen eteläpuolella violetti viiva. Alfa jalkauttaa siihen ja ehkä vähän puskee tuonne kohteelle päin siitä, mutta karkeasti sinne alueelle. Ja Bravo, eli meidän joukkue, me pusketaan niiden sen. Joo, mä näytän kanssa tälle. Me pusketaan, eli ne jalkauttaa tähän ja me vastaavasti pusketaan sitten niiden ohi tänne. Ja meidän ryhmä on tässä ryhmityksessä joukkojen tuo pohjoisin, eli meidän oikea laita. Sitten kun jalkauttu tänne, niin käytännössä vaan edetään tuota, tästä mettää pitkin. Ja meidän ryhmän tavoite on tämä iso rakennus tuolla kohteen pohjoispuolella. Ei siitä sen enempää. Sitten tämä vaihtoehtoinen, eli tämä suunnitelma oranssi, niin se on minusta vähän monimutkaisempi ja se on meidän ryhmän kannalta ikävämpi, jos se toteutuu, mutta sillä mennään. Niin se toimii sillä tavalla, että meidän Victorit, eli meillä on taistelupanssarivaunuja, niin ne ajaa täällä kädessä ja meidän joukkue, me mennään niiden vaunujen perässä ja sitten Alfa tulee viimeisenä. Ja meidän joukkue jalkauttaa tälle alueelle, eli tuo Bravo 1-1, vaihe 1. Ja sitten nuo meidän kaksi muuta ryhmää lähtee puskemaan tuonne itäänpäin. Ja meidän ryhmä taas, me lähdetään suoraan etelään. Näyttää kartalla erittäin vaaralliselta maastolta, mutta sillä mennään. Ja tässä suunnitelmassa meidän joukkojen tehtävä ei ole hyökätä kohteelle, vaan sitoa vihollinen taisteluun. Ja sitten vastaavasti Alfa tulee sieltä perästä ja rynnäköi suoraan. Eli ne tekee ihan semmoisen niin ajoneuvorynnäkön tuonne kohteelle. Eli tässä on nuo vaihtoehto, se kummalla mennään sille viesti, kun tehtävä alkaa. Onko tästä näistä asioista kysyttäviä? Semmoinen huomio, että kohteen rakennuksesta on pohjoiseen erittäin huono näkyvyys sisältä katsottua. Okei, no se on hyvä, että sä oot tehnyt tiedustelun. Mä en tällä kertaa oikein kerennyt. Niin, niin. No se on hyvä pitää mielessä. Mutta joo, tuosta, no suunnitelma oranssista vielä sen verran, että tosissaan, jos katsot maastua niin tuosta meidän jalkautuspisteeltä tuohon meidän tavoitteeseen, niin voi olla aika avointa maastua. Niin katsotaan sitten lennosta, että mitä näyttää todennäköisin reitti, missä lähdetään, niin on varmaan tämä mettä. Tänne pyritään. Tässä toki siis nuo meidän Victorit tukee tältä alueelta tuonne eteläänpäin. Mutta niin, siellä voi tulla kuumat paikat sille. Tarkennuksena vielä tuohon, että tuossa Delta 2 risteyksessä oleva rakennus, niin se on aika korkea. Sieltä on hyvä näkyvyys sitten taas joka suuntaan pohjoiseen itään, mutta muutoin noista rakennuksista pohjoiseen huono näkyvyys. Okei, joo. No pitää toivoa, että no, jos mennään tällä oranssilla suunnitelmalla, että nämä meidän Victorit pystyisi vähän pommittamaan se Delta 2, kun se on aika, onko se niin kuin keskellä peltoa niin kuin kartassa näyttäisi olevan? Kyllä se on, ja se on semmoinen peltihallirakennus, mihinkä pääsee tosi korkealle ja sieltä on hyvä näkyvyys. Joo, kyllä on hyvä näkyvyys, mutta myös semmoinen rakennus, mikä kerää sitten tulta kyllä helposti. Kerää ja siinä on aika vaikea noita, meidän
Onko sulla lenkka vispari päällä, kun ei kuullut tuohon? Joku kuuluu pikkusen hiljaa. Sä voisit tietenkin lenkka laittaa no niin, niinku... Mulla... Oliko sulla vispari? Oli. Nyt no niin, se selittää. Joo vain, mutta semmoista. Ja itse asiassa tämä niin kuin koko suunnitelmassa niin tarkimmin on suunniteltu vaan tämä ykkösvaihe. Jos katsotaan tuonne eteenpäin, niin minunkin pitää kerrota, että miten se tässä on. Sitten oli muutama vaihtoehto, mutta... Joo, pieni hetki radiossa tulee. Niin joo, siis tuosta... Tästä ykköskohtelta, mitä on tarkoitus jatkaa, niin kun siinä oli ilmeisesti kaksi vaihtoehtoa sillä tavalla, että me joko saatetaan vettää suoraan, missä on tuo punainen viiva menne, niin suoraan vettää tonne ja tavallaan niin tuon koko kakkoskohteen ohi, niin se on yksi vaihtoehto. Ja toinen vaihtoehto oli vaan se, että me pusketaan tätä niin kuin, aika lailla tätä reittiä tuolta niin kuin länsilaitaa ja sitten etelä laittaa tuonne objektille kakkoselle. Et siinäkin oli silleen kaksi vaihtoehtoa, mutta niin kuin näkyy, niin siellä ei ole mitään ryhmämarkkereita eikä tämmöistä, että sitä mennään sitä tilanteen mukaan aika paljon. Se on muuta kuin tuonne objektille kolmoselle. Että se on nyt tämä ykkösvaiheen onnistuminen on oikeastaan se tärkeä. Ja sitten vielä tähän asioita mä unohdin tässä, niin kävisi vielä. No vihollisesta nopeasti tarkemmin, että siellä tosiaan vihollisella on PTR-iä ja sitten niillä on myöskin näitä T-80-pejä. Että se siitä vihollista. Muuten ihan perus venäläistä varustusta. Ja sitten vielä meidän ryhmän toiminnasta kautta partioiden toiminnasta. Ihan pieni tauko. Joo, jatketaan. Eli partioiden toiminnasta, niin keltainen lähtökohtaisesti roikuttaisi ne meidän matkansa, mutta sitten kun niinku tulee semmoista, että niinku vaunujen tuhoamista tämmöistä, niin voitte hyvin omaa toimista sitten katsella aina asemaa ja tälle. Eli tehän keskittyy hyvin paljon siihen. Ja tehdä sillä tavalla partioiden välillä, että lenkka, te sininen partio, niin te etenette meidän kärkenä. Ja kontaktin tullessa, niin pistätte KK laulamaan, sidotte vihollisen ja sitten me koitetaan punaisella tehdä jotain peliliikkeitä. Ja se on se meidän perusjärjestys. Joo, lenkka se. Ja keltainen tosiaan, jossa voitte tulla vaikka viimeisenä keltainen ja toimitte silleen tosiaan vähän vapaammin sitten oman harkinnan mukaan myöskin. Sielläkin. Minä luotan teihin. Niin kuin kyllä kaikki muihinkin. Joo, en mä tiedä. Ei mulla tässä vaiheessa kummempia. Onko kysyttäviä mistä vaan? Sinisellä varmaan, jos mä kaadun, niin Ryke jatkaa sitten, kun hän on siinä AT-assistenttina hänellä kiikarit, niin ihan niin kuin normisysteeminä. Joo, se kuulostaa hyvältä. Ja sitten vastaus kysymykseen, mitä ei vielä keretty kysyä, niin syödään tuolla MSR Liberty Markerilla olevalla huoltoasemalla. Kuulostaa oikein. Tehtävän jälkeen. Joo, eikö siinä ryhmä ajoneuvoon nouse ja valmistautua tuon liikkeelle lähtö. Kiitoksia erittäin hyvästä briefistä. No, toivottavasti oli hyvä. Olkaa hyvä. Onko se huoltoasema Esso? En muista ulkoa. Saat tulla Selli. Katkaa joku vaan omaa toimista sinne kuskiksi. Herkkisen. Hyvä, mä katsoin, että mä pääsen sinne. No, mä tuun nyt. Ei mun kannattaa. No, mä oon nyt kunnerina, ei sen tunne vakavasti. Ei vittu, vaihdetaan sitten, menkääs joku kunneriksi, kun siinä ei voi mennä mihinkään muuhun pakkoon, niin mä kannattaa. Ja ykkönen valmiina liikaa. Mä voin vaihtaa, pitääkö sä siihen etuopakin katsomaan. Joo, joutuu mennä sieltä. Jees, kunnerin valmis. Ja ryhmä, lepo. Eli homman nimi onkin se, että se meidän tango, eli tiedusteluosa, niin lähtee vasta nyt liikkeelle. Niin me tähän sillä lailla jonkun aikaa, että kilotekin sitä päätöstä, että lähdetäänkö kummalla suunnitelmalla. Mutta katsele herkkis vähän karttaa sen mukaan, että on karkea kärry sitten, että mitä reittiä
lähdetään ajelemaan. Niinku kumpaakin suunnitelmaa valmiiksi. Kun tosiaan meidän aloituspaikkahan on täällä keskellä mettä. Jäi huomioon, katsokaa missä menee hummeri, niin meidän pitää lähteä hummerin perään. Sama se emma. Joo, katsokaa mihin se menee. Ja... No mä lähdin perään. Oota hetki, anna se mennä, anna se mennä. Kun sä sanoit, että se lähti ihan väärään suuntaan. Joo, näin vaan. Ja ykkönen liikkeelle hutsikan perässä. All stations, this net, this is Kilo 7, suppressing TRP 10 with 5 rounds HE, safety distance ASR Charles, out. Kuultiks tuossa takapoksissa, niin tämä on pitkällä niin? Joo, cool. 2 Tango, that does not concern you, keep on with your mission. Joo, ampuja puhuttu. Riivikin olit sinne. Mistä me niinku aloitettiin? Mä katsoin tuolla sinistä Bravo 1 markkeri, että se on meidän aloitusmarkkeri, mutta eihän se oo. Me oltiin tuolla mapin yläasemassa kulmassa. Joo. Onko se Erkis kartalla, että missä me ollaan menossa? Disregard for victory. No kyllä. Fine, you know, joo. No, mä ruvetaan jekkiä sen päästä kartalla. Me mennään sähkölinjaa alle. Flash out. Mä näet sen, mä osoitan missä me ollaan, niin näet sen kartassa. Joo, hyvä, kiitos. Turbiini kuuluu. Nyt onkin molempien puolien jakko tankissa turbiinit. Jaha, ja niin muuten onkin joo. Saitsipä räjähtelemään jos... Onko mun kamikasetukset muuttunut vai miten? Näette, että lenkalla on hirviät tota silmämeikit. Joo, niin sillä on. Joo, mulla on ihan kaskin. Eikö niin on vähän kaikilla? Mikä on muuttunut? Se on tämä reikko, eikö te lähti siellä? Ai jamalla, kun istuu. Kilo, kilo. Joo, jännää. Arman ominaisuuksi. Toi mun mielestä kohtelikin aika luottu. Send it. This is Tango 1. I see an enemy 8 GM at Charlie 5 looking north. Charlie Vitosella vihollisen APGM. Charlie Vitosella kuitti. Okei, okay, eli se on suoraan siellä, jos mennäs niinku tuolla suunnitelman oranssilla. Se olisi suoraan täällä ees. No, saava nähdä. Keep an eye on that. If it gets destroyed, we'll probably still use the Charlie 5 route. Olisi jättää nää rekaat tuonne mehtää ja juosta se parista metriä tuosta pellon ylää, mutta niin kiva ja helvettiin sen. Sitten alkoi se heittää. Mä heitin ampu tuonne siitä Charlie Vitosta vähän tuonne South Eastin päin. Victor, this is Kilo. Say again. Kilo, hyvä. Prepare to move on Charlie 1 and Charlie 4, 5. Pystyykö kukaan ottaa vielä noita Dragon-ohjuksia kantoa? If not, we're going to go with Plan Alpha. Roger, I'm currently loitering MSR guns to the northeast of them. Copy that. Meikä ei halua sylätä tätä omaa aateen, koska... Mä oon niin, no ei oo, ei me kessejä varmaan hylätä. Kilo 7 firing 4 rounds HEC 5. Tango, observe. Safety distance, ASR, Charles, out. Eikä ollut kimmonen, että meillä on niinku 6 ohjusta yhteensä. Jop. Joo. Onko se minkälainen määrä sun mielestä on Dragoni? Tai huomioi, että respasta saa 6. On se ihan riittävä ehkä. Kuitenkin kun lasteiko joka monta kertaa, kun pääsee ampumaan. Niin siis se, että jos meillä nyt yksi ohjus ja vaikka auto, niin onko se niin vaarallista? Eikä. Mutta se on semmonen hämäystaktiikka, että viho kun kattoo mettään kiikareilla, niin se näkee joka paikassa meidän dragoonipartiota. Kyllä. Että mulla...
on reppu, on kokonaan tyhjänä, mutta perkeleekö sinne ei mahu tommosia putkeja. Kilo 7 flash out. Emmonen, jos sä oot minun kässin sinne reppuun, niin mä otan yhden Dragonin kanssa. Kilo 7 Tango 1, shots missed, we will engage it ourselves. Joo, no tuo onkin hyvä, niin tota, että... Ja muutenkin, että mä sanon, että keltaisella kestää olla eniten painoa kannossa, että... Keep it occupied, we are going to go plan Alpha. Alpha, prepare to march. Ihan joo. Selkä vielä kestää. Be prepared to go after Alpha. No niin. Ei täällä pitkään juosta tuolla. Mä melkein sanoisin, yo, että tuota... Alpha, did you say that we're going ahead with plan Alpha? Mä enemmän siniseen. Jos vaan... We're going ahead with plan Alpha. Be prepared to march. Do not move until I say go. Joo. Niitäkin passaillaan sitten siinä vaiheessa, kun... Ja sininen huolkaa sitten, kun alkaa olla vielä tuolla. Tango 1 is taking a geo fire. Bunch from where? Seems to be Charlie 6 area. Out. If you need to, just retreat and try to keep them occupied somehow. Single shot something so that they know you're there. Vihollinen on nähnyt meidän tango elementin, ne ampuu granaatin. Mä en niinku pokeja tyyliin. Alright. Tuli 6. On. Mulla haaris toi Bravon pitkä, niin tossa additionalle kuulla myös. Joo, se on hyvä, jos olisit nopea vaihto, että jos meikäläinen keikkaa, niin ei tarvitse tässä säätää radiota, kun saat valmiiksi. Joo. Niin, eikö se tuntuu sanonut just jotakin, että kohta mahdollisesti saadaan mennä lähettiin liikkeelle? Minusta oli ottaa semmoista viestettä vähän niinku lukkaan valmiina. Jos mennään tästä siniseen, niin ajetaan tästä suoraan etelään. Jos mennään oranssille, niin käytetään tuohon vasemmalla olevalle tielle ja ajetaan varmaan sitä joo, voi olla. Tai silleen se tuntuis loogiselta. Mä vähän veikkaan sillä, että Charlie Vitosella oikeesti on vihu ATGM, niin ei nyt vaunut kädessä lähde toteuttamaan tuota oranssia suunnitelmaa. Alpha, once Kilo 7 informs you that the first Charlie ones in Charlie 4 are splash, you move out. Lähtikö se huntsikka liikkeelle? Copy that. Once first rounds are splash, we're moving out. Over. Lähetään perään. This is Tango. Enemy mortar is firing. Se on vasemmalla. Se pysähtyi tuohon vasemmalle. Joo, pia vaan jonkun verran väliä siihen aina. Ja niinku sitten jatkosakin. Ilmeisesti violetti. Joo, olettaisin, että suunnitelma violetti. Joko sitä ei sanottu, tai mulla meni ohi, mutta se on vaikuttaa aika selkeätä ottaen huomioon vihollisen vaan. Let's fuck. Juuri näin. Ei tosiaan violetissa suunnitelmassa, niin jalkautuspiste on tuo Bravo 1-1. Siellä näkyykin meidän marsut. Joo, niin on marsusta tuota, niin ne on se meidän alfajoukko. Kilo 7 suppressing C4 4 times HG, save the distance, MSR guns out. Mistä tietää missä päin on vihollista? Katsot sinne suuntaan ja FPS putoaa. Tango 1 got hit by indirect, will be off net for a while. Mutta jos siinä on 700 puuta ja 10 taloa, niin se varmaan oli. Ja se vaikka kun kahtoo, niin se on ihan fine. Niin kun kahtoo etelään, niin se on ihan paskus. Siis mennäkö, että se oikeesti se niinku vihollisen määrä siis niinku vaikuttaa siihen? Vaikuttaa. Alpha, move. Siis vaikka niillä, meillä ei oo niinku näkyvyyttä vihollisen, niin silti. Kyllä. Joo. No, estetti voi se ollakin. Ja sit jos se on AI-ta, niin sit vaikuttaa vielä enemmän. Okei. Alossa liikkuu varmaan.
Joo, ryhmälle kanssa tiedostuta. Kymmitä, että se alfa aloitti niitten hyökkäyksen. Ja me lähdetään perään. Kilo 10 from Kilo 7, no additional fire mission is on its way out. Nyt nopea reitti meidän kohteelle olisi tuota suoraan oikeutta. Isoitte pitkin, mutta siinä ollaan tässä vähän tulella alla. Victor, move. Mun oletus on, että me mennään isoitteita pitkin, mutta se huntsikka menee kärjessä, niin me seurataan vaan sitä nyt. Then Bravo, move after Victor so that you are concealed, over. Abrams ja kohta on lasikutu pöllyä. Montako vaunua? Aika nättiä, 4 menee. Minusta meillä oli 4. Se on yksi jenki joku oikeastaan. Korjaan siis. Ja sit tosiaan... Niin, meidän tarkoitus olisi mennä siis Victorin jälkeen, mutta se voi olla, että ne haluaa jonkunlaisen hajuuraan tuohon jättää. Armeijassa ei ole... Elikkä odotellaan varmaan sitä, että se alfa jalaa kattaa ja tällaista. Tulee vaan pääkipeeksi. Olis ihan hyvä kolona ollut koko komppani, olisiko tänne possujunassa tai motaria pitkin. Alfa, bravo. ATG-mät pauhaa siihen vaan. Ei just silleen perus... Tää oli joku niinku maatis siitä tää läpimurtosuunnitelma. Kaikki vaan yhtenä putkena sisään, ei ne koskaan uskokaan, että me tullaan kaikki sille possujunossa, niin kyllä sinne pääsee puolet porukasta niinku kohteelle suoraan. Tähän se ois kyllä. Nyt kuuluu räjähdyksen. Joo, räjähdyksen kuuluu. Toinen joukko on silti tää alfa kontaktilla. Niin, on semmonen pieni muistutus vaan vielä, että vihollisilla on myöskin epäsuoroitulta käytössä, mutta niillä pitäis olla vaan heittimiä. Meillä on myös tykistö. Eihän siinä sitten mitään. Eihän siinä. Mutta johtuuko kartasta vai mistä, mutta on muuten aika huono FPS. Mä oonhan saatanan raskas kartta. Ja teikän muistien kellonpäivät tuli alas, sekin vaikuttaa. No en mä tiedä, 3600 kyllä olla ihan jees. Mä kaadettako. Tästä Victor, se on jo kaupunkia tuota tehtävän alueen ulkopuolelta kokonaan. Tulee sitä järkeväksi. Siis mä luulen, että mä en oo varmaan tällä kertaa pelannut yhtään eventtiä. Mä en tiedä, onko sä pelaat. Niin, we've lost one of our M113s over here. We are pushing forward. We are... keep continuing to push on foot towards Charlie 4. Over. Roger, I'll try to keep in line with you. I can see there's something shooting at you from the left flank. We'll move forward to try to get it out. Alright. No, ne on vaan marsu. X on ollut tuo Abrams, mikä tuo. Jaa! Siis meidän siis jos on Alfan ajoneuvo, niin sillä ei voi olla marsu. Marsut on Victorit. Ei, siis korjaan toisin. Elikkä siis Abramsit on Victorit ja... Alfalla on Mars. Alfa, bravo. Send it. What's your current position? Joo, kyllä se Alfa. Our current position is... is Charlie 3, over. Bravo, copy. Eiköhän tässä on nyt niinku tämä... asian ydin ja punainen lanka. Ota. Joo, ryhmälle tiedoksi. Ihan justiin lähdetään liikkeelle. Ja niin, mä luulen, että niillä on se ajatus se, että ne haluaa niinku alfalla saada jonkunlaisen varmistuksen sille niitten niinku alueelle. Läp. No niin, nyrillä. Ja ryhmälle tiedoksi myöskin alfan sijainti on sinne Charlie 3, eli just sinne niin kuulin, niin niitten pitikin jalakauttaa. Ja ne jalakautetaan käytännössä samalle tasalle, mutta tuon valtatien itäpuolelle, nytkö vasemmalle. Valmistautuuko me pusketaan tuosta myös aiteen? Alpha, there's gonna be 10 rounds AG from the big guns on Charlie 4 buildings. Eikä nyt ylitetään tämä, no nimetön tie, mutta tämä
niin, isompi poikki tie ilmeisesti. Eikö, oliko tämä oli vasta joku pienempi tie? Ei, se oli toi Ooma juttu. Tai se pienempi tie. Victor, if it's possible, move forward. Kyllä vahvistan. This is Alpha, we've taken severe casualties. We are getting bombed by indirect fire, and we have lost several M113s, over. Alpha on pulassa siellä. Copy. Can you hold the line? Wait for. Laiha just siinä. Copy, hold the line, spread out. Engage the enemy as wide as you can. Me ollaan nyt siinä jalkapellolla. Pellon yli, juu, pellon yli ja sinne current position. Mettään ja lakkautus. Front position, Charlie 2, moving to purple position. Yes, continue with that, continue. Kaasupohjas yli, juu, ole kaasupohjas yli, käännä oikealle. Victor is gonna be there with you. Bravo. Ja tähän mettään jalakautus. Meillä ei jalakautta lähimmästi tiedä, eli tähän mettään. Ja jalakautus, älä käy jääkö vaunuja alle. Charlie 4, 10 rounds HE, safety distance to Charlie 3, MSR guns. Mennään tuolla hänelle. Ryhmä, käy suojaisia asemia, auto voi jättää. Ja OK, pyrkikää vaikuttamaan, ne saa otti heti kun näette jotakin vihollisen juovata. Ne on paikkaille. Maho paikkaille. Mitä vittua täällä tapahtuu? Älä todita. Can't see shit, sir. Vihollista jossain south east aukeen toisella puolella. Ykkönen tiedottaa, otettiin jalakautuksessa aika moni haavoittu paikkailla heti. Eli toistan, vihollista pitäisi olla suunnassa south-south-east, aukean toisella laidalla. Ja Herkkis, T-mies, oletteko saanut paikattua itsenä? Me ei muista saanut itse, mutta ei me päästä puolitoista minuutissa sinne. Mulla on vähän kesken vielä. Joo, aha, se päin. Ja partiot sininen ja keltainen, ilmoittakaa kun sitten teillä on tuon partiot hoidettu. Mahokki on lääkintä tässä. Joo. Herrat, meillä on siinä rekassa 50 kaliberinen, käyttäkää vaikka sitä ampumaan eteenpäin. Sokko tulta sinne vaan. Kyllä, erittäin hyvä idea. Hypätkää joku sinne vaan tuota rekkaan, joka... Ei ryhmys. Kyllä, ja saa aloittaa sitä KK-ta ihan niinku toi röyke sinne rekat jää sitten. Ja hei, suunta 145. Siellä tulee vihollisen tulta paksujen puitten takka. Eli suunta 145. Ja siitä pikkasen oikealle. Koitti, no tästä ei näe kuin pelkkää puskaa, me ammu siihen suuntaan. Kyllä, ampu vaan sokkona. Mä koitan tähystä. Joo, täällä homma hois. Joko sä ammut sillä pihtiklillä? En näin juo. Mä oon laittanut kaks myötäjä. Joo, en näin juo. Osa on sulla varmasti lui pui. Joo, ei mitään, mutta anna soittaa vaan. Ne blokkaa tosiaan näitä vaunuja. Helppoja. Mikko se on tiivistunut? Ja ryhmä no, niin levitetään tuota... tuonne Northwestiin päin. Ollaan aika kiinni omissa ryhmissä. Sininen lähdetään kohti tietä. Joo, punainen voi jäädä tähän eastin laittaa ja sininen keltainen levittäkää oma harkinnan mukaan. Westiin päin. Jotakin sankreera tässä oli äsken.
No, voit jo kysyä mitä ryhmänä. Ja sininen ja keltainen, oliks täällä kaikki silleen kunnossa, että voi jälkeen etenemään heti kun tarvitte? Sininen valmis. Hyvä. Valmistautukaa henkisesti siihen. Tässä on kakkonen meidän vieressä. Okei, no ne on vaan väärällä puolella. Koitetaan sitten ottaa tuossa etenemisessä itse enemmän lähemmästä tietä. Vihollisen kaivettuja asemia southeast näyttää tyhjältä tällä hetkellä. On mahdollista, että vihollinen otti irti. Kuitti. Kymppi ykkönen. Mikä tässä on tuo? Perkele! Jostakin saat tyystissä joku Peter. Herkkis teemis ottaa tulta. Ai, ne näkee tän auton. Joo, auto taas räjähtyy. Onks haaris ylällä? Mä kään kattun. Meillä on herkkis köllättää. Teemies köllöttää. Ottakaa herkkistä, repikää se pois tuosta räjäyksestä. Me tarvitaan tosiaan toisen ryhmän lääkintämies tähän näin. Jolleka kohtaa herkkiksi syrjää tässä. Sepä, että on tuo punainen savu ammus siinä. Lekkaa komennon tässä vaiheessa ryhmästä. Otetaan tiedet päin irti tästä autolta. Kaverit kantoi vielä. Jees, KK on vartuttu vihollisen punainen savuun. Annetaan. Vartuttaa punaisen savun tällä. Joo. Taisi kuolla hänen. Otetaan patruunat. Lenkkaa tai koppia ylemmäs. Joo, mä ilmoitin jo. Onks haarista löytynyt vielä? Haaris löyty, se on aivan paskana täällä. Okay. Se on rakaa niinku tällä... Mikä puoli tämä on? Toinen puoli. East puoli. Jes, me ollaan täällä pistämässä JSP-tä rakaan taakse tänne pohjoiseen. Periseen suuntaan. Tarvitaan se toinen lääkintämies tänne, jos lenkka kysyy jo jonkun toisen ryhmän lääkintämiestä tänne. Toisen ryhmän lääkintämiestä kysytään parasta aikaa Bravo 10:ltä. Tulee mahdollisesti jonkun ajan päästä. Joo.
Viholta ehkä lähellä saat. Tää ei ole lähellä, mutta otin tulta tähän rekalluksi. Tulkaa rekallulta, jos mahdollista, niin kohti tietä. Siinä on rauhallisen pallon suojassa. Joo, rukee on aivan paskana tässä rakaulona. Mä koitan ryömiä sinne, saattaa lähteä tajuu kyllä. Haaris on mennyt. Joo, tuolla lenkka eteenpäin. Koita saada teemistä ylöstä. Tulin vahvistuksena, mutta pitää tulla kävelle, niin menee vähän aikaa. En ota vielä komentua. Se on kuollut. Onko sä päivällä pystyssä? Säkää sitä teemiestä elossa. Sä ragdollas asemassa taas kuollut. Otetaan Bravo tässä vestiin päin avorivi. Valmistelut ottaa vihollista. Teemies ja Herkis on kaatunut ainakin. Päästäkköhän sieltä lohikärmet sun muut tärkeät hommat kannattaa. Tee mieheltä vaikka jotakin pantakea mukaan. Ja ryhmä Charlie 2 metsikkö otetaan irti nyt välittömästi. Charlie 2. Sehän pohjois. Lähetäpä mennä. Mä oon hakkimukka. Mennään pois. Ja ryhmälle tiedoksi, että minä ja muita omia, niin me justiin täällä jono venaattaan mihin te otatte irti. Otetaan täällä sitten joukkue tai ryhmäkassaa uudestaan. Ja vaihteeksi myöskin hyviä uutisia, niin meidän vaunut on ilmeisesti tuhonnut kaikki vihollisen panssarivaunut, eli vähän aikaa ei pitäisi olla tankkeja ainakaan vihollu. Ja Bravo, nimenhuuto. Ylhäältä alaspäin. Haaris. Siinä kallion päältä ehkä näkee jo. Lenkka. Rykää. Bravo is falling back to Charlie 2 Forest. Ja Haaris ilmoittaa sitten kuotamikryhmästä joo. Minä voin ottaa nyt komennan tässä, eli punaista partiota nyt ei ole olemassakaan. Mutta jos ollaan ryhmä suunnilleen kasassa, niin sininen ottakaa oikealle, keltainen vasemmalle, tähystyssuunnat vaan sauttiin. Otellaan uusia ohjeita. Onko siellä medikki? Ei oo mikään kiire, että se tulee kestää hetun kauan. Onko kakkosella medikki? Oliko Lenkka, mitkä oli viimeiset viholliskontaktit teillä tai mikä sun arvio on, että missä vihollista on?
Bravo 10 antoi ilmoituksen, että vestistäkin tulee vihollista. Eli etelästä otettiin se tuli, mihin kaatui valtoosa meistä ja, tai osa meistä, ja sitten viimeisin Bravo 10 tiedote oli, että vestistäkin tulee vihollista. Lekka. Joo vain. Meidän ryhmän osalta niin keskitytään vaan katselemaan tuonne Southiin pääsee, mitä nähdään. Tuossa on niin paljon omia ryhmiä, että ne saa katsella ne vestiin, jos sieltä on. Lekka sai. Ei ole tosiaan joukkoilta mitään uusia ohjeita tullut nyt tässä vaiheessa. Ampuvat epistä sinne, missä ne olettaa vihollista olevan. Onko medikkiä tässä lähellä mahdollista? Ei ole vissiin millään ryhmällä medikkiä tällä hetkellä. Venäillaanko me tässä asioita vai mitä ryhmää kohtuutta? Venäillaan niitä restoja, no ainakin saatais ne medikit. Joo vaan. Eli ryhmälle tiedoksi, joukkue odottaa näissä asemissa respoja, että saadaan medikkejä. Muut ryhmät ilmeisesti aika paskana kanssa. Hellässä hyöntä. Taas järjestyksessä niin ryhmät eli vahvuudet. Nonne. Joo, noudatellaan sitten ne respat, niin tämän on lähteä millään jämillä liikkeelle, mutta muukin... Onko sitten siis lähempänä sitä pääuraa täällä? Hummeri. Me ollaan Charlie kakkosesta Eastiin, se kalliomerkki. Tarvittais ne respa. Ja meidän tosiaan tosiaan ryhmät vähän väärässä järjestyksessä, mutta koitetaan meidän ryhmällä sitten ottaa tuo vestimmäinen laite, kun lähdetään liikkeelle. Tässä nyt voi olla näin. Tulis kellekään ryhmälle jo respa. Kyselleen. Oliko meillä mikä ryhmä nyt siellä lähimpänä tietä vestissä? Kakkonen, kolmonen, ykkönen. Koko joukkueessa ei medikkiä, mä yritän odotella semmoista. Se, että mä en edes tiennyt, että mihin me oltiin menossa, niin sekin oli ihan hyvä. Sepelenka. Sepe. Ootko missä päin kiviltä? Täällä vestis tien laidassa. Okei, tuu vähän tänne lähemmäksi samalta. Jaha, nyt räjähti ilmeisesti oma ajoneuvo tuolla edes. Ja Lenka tosiaan, jos te olette siellä kivillä asti, niin me ollaan teistä jo 100 metriä tänne niin Southiin päin. Tätä siis isoilla kivillä. Joo, me ollaan isoilla kivillä ja ootteko te siellä palava ajoneuvon luona?
Ei, kun ei me ollut teistä, kun joku maksimissaan 100 metriä saattiin päästä seuraavassa mettässä. Te olette tässä. Tai lenkka on haarikset 100 metriä iisti. Ihan tässä samassa mettässä ollaan. Aa, okei, niin sillä on jotain muita kiviä. Joo, no niin, ei sinne sitten tarvita. Respoja tosiaan odotella, erityisesti nuo muut ryhmät, kun nämä vahvuet ihan niinku hyvin pieni. Mutta joo, ryhmälle niinku ohjeita siihen, että kun lähdetään liikkeelle, niin meidän tavoitehan tosiaan ryhmällä tuolla tuo valtatien toisella puolella loppujen lopuksi, kuitenkin Sautissa. Sitten kun lähdetään liikkeelle, niin me voidaan lähteä niinku ylittää tämä valtatie tuonne länsipuolelle melko aikaisakin vaiheessa sitä tuntuu, varsinkin jos etelästä tulee tulta. Lekka sai. Kyselee ohjeita, niin sanokaa, että siellä on yksi pitäinen hakemassa teitä. No niin. Ja väliaikatietoa siellä meidän 15 on lähtenyt hakemaan niitä respoja. Pitäis tulla kohta puolelle. Jos päästäis lopultakin varsinaisesti vähän hyökkäämäänkin. Kun saadaan lämäri tähän, niin otetaan pieni medikaalituokio. Tässä on aika rikki ukot ja paljon menettänyt verta. Joo, tehdään näin ehdottomasti. Keltainen, oliko teillä medikaalitarpeita? Pikkusen pää ottanut naarmuja, mitä nyt mahokki. Joo, pieniä naarmuja välillä aukeilee. Eli on medikaalitarve kuitenkin. Mä tuun kans sinne päin, missä tuot muut sille kiville. Tosiaan tossa ketä oli tossa meidän vestipuolella, niin ne oli jotakin Alfan johtoporukkaa ainakin. Oletko sä pummeri siellä?
mitä muut ryhmät ja joukkueet ja osastot tekee. Alfasta ei ole oikein tarkkaa tietoa, eivät ilmeisesti tee hirveästi mitään kuin kuullut taisteluääniä. Meidän joukkueista ne muut ryhmät on niin paskana, että ne ei tee mitään ottaa respoja kautta mediikkejä. No mitä vihollinen tekki? No siitä ei ole kulunut vähän aika mitta. Mutta, hetki. Ykkönen. Meitä oli tuossa 5 tai 6. Omia suoraan saatu sit olla 400 metrin päässä. Muuta näyttäis olevaa. Tiedätkö, että meillä pari omaa jiivitä näkyy tuolla suoran saatissa noin 400 metriä vihollisen kaavetusasemassa? Joo, kyllä. Itse asiassa nyt vasta tuli tännekin tieto siitä, että sitä on kolmosesta on pari jantteria lähetetty tiedustelemaan Bravo 31 aluetta. Niin ne on niitä. No, siellä oli ihan pitemmälläkin siis. No siis, mutta sinne, mutta siis mitään... Minkään ryhmän ei ole tarkoitus niin kuin ryhmänä olla vielä liikkeellä, että ainoastaan se joku tiedusteluosa. Tuolla oli ihan siis Bravo 1-2 tien itäpuolella metsässä. Joo, no en osaa tarkemmin. Mä oletan, että se olisi sitä tiedusteluporukka, koska tosiaan niin kuin muuta porukkaa sinne ei ole lähetetty. Vai siis hetkinen, Bravo 1-2 sanoitko? Kyllä, sen itäpuolella. Mitähän hemmettiä. Joo, siellä oli ainakin kaksi omaa taistelijaa. No nyt on kyllä aika jännä. Näyttäisi varmuudella sinne asti. Kiikarilla näkyy helposti, että oli omia. Ne ei pitä, aika mielenkiintoista. Ne ei pitäisi olla alfaa. Ja meidän mikään ryhmä ei pitäisi olla. Meillä on meidän kakkonen on vahvuudella kaksi miestä jossakin tässä alueella, ja sitten kolmonen oli tuossa meistä vähän tuonne iistin tuolla kivien päällä, ja kolmosesta oli otettu se tiedusteluosa. No, tuolta noita vipeältää suoraan etelä sanota omia. No, mutta annetaan mennä. Meillä on ihan niinku selkeä käsky, että Venttalan tässä auttaa respat ja sitten lähdetään hyökkään. Herkki se teemis just respas, paitsi että en muuten tiedä, respasko teemis. Se taas jäi kyllä vielä sinne. On mä tässä. No. No niin, hyvä. Rykeiltä saattaa tajuu lähteä sitten kohta. Joo, hei, respoille tiedoksi. Kattelkaa sieltä, siellä pitäisi olla meidän 15, eli bummeri. Niin se johdattaa teidät tuota sitten tänne suuntaan. Joo, me hyvätti just sen auttaa. Ykkönen saa. Ja ryhmä. Tai hetki. No niin, ryhmä kuulolla. Eli ensinnäkin vihollistietoa. Vihollinen on ottanut sieltä asemista irti, mistä ne suolasi meitä siihen jalakautukseen. Ja nyt toimitaan sillä tavalla, että mennään tuohon päätielle Westiin. Me otetaan sinne joukkue kasaan ja sitten me lähdetään ihan tuon päätien suunnassa etenemään tuonne meidän kakkostasalle. Eli Bravo 1-2 meidän ryhmäosa. Eli ryhmä kasaan päätien varten. Nordvesti. Itse asiassa jätetään pieni hajuura, kun siinä on jotakin ulukkiksia. Ryhmä, tälle alueelle seis. Naamat sauttiin. Perustähystys. Me ollaan
vastuunsa. Turkemassa. Ainakin ykkösellä, niin meillä on paljon äijä, että pitää medikin ensin hoitaa, että haavat aukkeaa sun muuta, niin pieni hetki mennään. Järkeä maassa tässä lenkan luona hoidon. Joo, hyvä. Ja no niin, sieltä tulee lääkintämies. Ei mitään, teemieslupia hoitaa, vaan no jengi kuntoon. Siellä on vähän aukeilevia haavoja vähän sillä, tai niinku aika monella tyypillä siis. Ja kato itseasiassa ensin se ryke, jossa on vielä maassa. Että se nyt kupsaa tässä vaiheessa. Joo, ryke on maassa. No niin, bravo kolmonen. Me katsoo ryke, se on tuossa south east 10 metriä. Miksi ryke on? Pitää ryke on maassa. Renhukka, kun se vuosi, kun mikä hyvä. Fataala maa on. Mitä ne? On vielä. Onko Bravo 2 täällä? Ei, tossa on 1. Meret on laitettu. Onko Bravo 2 täällä? Ah, niin, niin, että nyt mä oon verta sinne sisään, kyllä siitä vielä lähtee. Kyllä. Ja sininen ja keltainen, niin ilmoituksia sitten, kun teillä on koko partio huollettu. Sininen sai. Se imenee sitä kuin mikäänkin. Kyllä varmaan kelpaa, kun kaikki äitin laittamatta joka rajan... Kuluvat. Joo. Joka rajaa letko kiinni. Ottakaa toista tietä. Ottakaa tietä kineteläisen teidän kakkosvaihtokohdalla. Mulla on... rangefinder. Hyvä, kun mä annan CPR:ää tuohon ranteeseen, niin kyllä hyvää tulla. Kyllä se siitä. Kolmonen menee siitä, niin lähtekää perässä. On hard rate nyt. Hän tein myös sulle lisää verta, kävi nyysymys tuolta vähän. Joo, on varmaan pari pussia mennyt jo. Haavat hoidettu. Kautta nyt pari vielä kolmosta. Kyllä, kestää ykkösellä hetki. Pannaan nyt kolmaskin vielä. Sitten vähän vauhtiainetta. No. No niin, terve. Ehkä desiilit on laskettu ne väreet, mitä mulla oli ennät sun jälleen. Kappaa minulta pää tuot. Vähän siihen tuot neulomme. Vähän neulomaan siihen jo. Taskussa umurilla sun rautamme. Tällä voisi tarvita pienen verenkin. Tarvitko rykeä vielä medikaaliapua? Mä oon aukko. Jos on ylimääräisiä pandakeja, niin mä voin niitä ottaa. Mä haluan kaikki vielä. Sillä on... Joo. Siinä. Joo, no mä oon tossa yhdessä sen neulankin. Tapa näin pieni verikin vielä. Niin. Pysyy paineet. Sitten kun saat teemieheltä niitä pandekeja, niin no, parikymmentä metriä tuonne vasemmalle, niin ei ole ihan läjässä. Joo, mä oon tota ihan valmis. Hyvä. Tää on kunnossa. Juu, eipä missä. Ettei pitäisi sit kun muuttaa. Mä oon tänne kyllä. Eikö se oo mui? No sit se on lapsi sotu. Sininen valmis. Good. Oliks keltainen valmis? Hyvä. Eli ryhmä. Tilanne on se, että meidän kolmonen ja kakkonen on lähtenyt jo tietä pitkin juokseen etelään. Kolmonen on ohittanut äsken tuon Bravo 1-2 tasaan ja eivät ilmeisesti vielä kontaktissa. Eli ryhmä, lähdetään tietä pitkin etenemään tuohon Bravo 1-2 järjestyksessä sininen, punainen, keltainen. Ja vihollista ei pitäisi olla alueella, mutta tärkein tähystyssuunta on vesti, south-vesti. Ja liikkeelle. Mennäänkö konkreettisesti tiellä vai tiesivussa? Voi ja mennä vähän tiesivussa, oikealla puolella. Tavoite edetä joutuisasti. Toista niitä vihollista ei pitäisi olla alueella. Is the fire observer?
Ja ykkönen tiedottaa lähetty liikkeelle nöytrikulla ja varjelle. Sininen avojonossa otti oikeita reunaa pitkin. Kakkonen menee 2-2, ykkönen 1-2, kolmonen meni siihen 3-2. Kolmonen voi sitä jatkaa sinne eteläänpäin, niin kolmosta lähettä kohti ihan heti. Kakkonen odottaa vielä. Ja Lenkka sitten siihen Bravo 1-2 tasalle asemaan ja asemat suuntaan vesti kautta southwesti. Sininen sai. Ja tarkennusta, niin otetaan siihen Bravo 1-2 Westin puoleisen mettään, sen mettän kärkeen. Ja siihen asemaan kun päästään, niin valmistautukaa hyvin nopeasti sitten jatkamaan liikettä seuraavan kohteen Westin. Ja eteen näyttäisi tippua epäsuoraan, ei vaikuta vielä meihin jatketaan liikettä. Sinne vaan mettää asemaan ja nopeat tähystykset. Kymppi, yksi. Kymppi, yksi. Lenkka, kuuluuko sulle Topi tässä, kun mä huutin kymppi? Kyllä kuuluu. Tulekaan nyt lyhyessä. Ei pitäis. No mä pitkään puhun koko ajan. Kyllä toi tankitti ääni on vähän, ei oo semmonen pitkä kilaus. Tänne sä kuuluu joku vehe. Joo niin mä yritin. Joo, mä kuulen ensio radiossa, eli meidän tulee johtajan. Sano Delta 3:lle joku vihollisen ajoneuvo, mahdollisesti Petteri. Onko tuossa radiossa joku puki, koska se ei kuulu mua, mutta nyt mä kuulen sen. No, nyt siellä kuuluu kympi. Eiku niin on aivan totta. Suunta. Länsi. Siinko valmis. Tuleeko se enemmän saltissa vai? Mä pistäisin ihan just asiassa.
muut kuin sinkomiehet ja vastaavat, niin ottakaa suojaa, erityisesti näkösuojaa. Osuin perseeseen! Helvetin hyvä. Hyvä, oliko vaikutusta? Moottori paskan. Jalkatti! Eihän vaan on versokke. Vihollista. Tiisti. Rykee sepe, ootteko ylhäällä? Rykee, onko otin sirpaletta, mutta tajuis. Niin ottakaa pikkusen irti ja otetaan ehjiä miehiä sinne etulinjaa taistelemaan. Toistaiseksi ei pyritä etenemään voimakkaasti. Herkis on täällä ampuisiksi saluissa. Pahokilla on loppu ja vuotaa. Nuuri joo. Tämäri oli tällä ryhmityksen perällä, koittakaa löytää toisne. The tank got disabled and the crew got out. I think we got them. Or they might have fled south. Gotcha. Huomio, tässä toinen hirvi mennyt meidän seassa sitten. Ryke, kip, lohi, käärme. Sepe, pystytkö paikkaamaan? On oikealla puolella. Kipeen. Yritetään saada ryhmää pikkusen koheisella tähän hommaan. Elikkä, mulla on nyt punainen. Tää Haaris Herkkis on samassa ja se sininen missä päin te menette. Sininen on tässä savujen luona. Jo vain näin nytte. Ottakaa tekin silleen partio kasaa. Eikös te vähän vissiin levällä. Ei limpi, mutta silleen. Ja pyritään heti sitten jatkaa hyökkäystä, kun on saatu paikat tuolla. Kyllä oli pakkasta. Oliko tää emies missä mäkin tarvitsin paikkaa? Länkä ja Haariksen välissä. Ja olisitko savusta sanoa suunnan, missä olet ottanut matkalla? Eikö siellä? Mulla ei vaihe, kun mä oon kiinni. Jäis tässä. Jep. Herkiskää tsekkaa tuon pallon ympäristön. Fyysisesti. Joo, näen, että yksi ainakin lakoo siihen vihollisen maanumies, mutta muut saattaa paina eteenpäin. Sininen, tulkoon tähän T-vaunusta Norttiin vähän tietoiselle puolelle. Onko? Hello. Pannaan vielä vähän ainetta. Jes, rykkää paikata vielä. Mutta hyvä. Kiitos. Joo, kuitti. Eli... Joo, muutama sata. No niin, tässä on mukaan. Hyvä, ja ryhmä jatketaan. Hyökkäys tonne vestiin, ja koeta kohti tätä mettää pitkin. Sininen kärkee, punainen perää ja keltainen viimeistä. Can I have this? I need a vehicle. I've lost my vehicle I want. Go ahead, get it. No, we're not allowed it. Ykkösen tilanne sijainti kaukosesta vestiin. Noin 100 metriä, 150 metriä. Jatketaan hyökkäystä noin vestiin kohtelun. Kontakti seuraava mehtä, kiikari ukko, suunta 240 rykeestä. 240 ja onko vihollinen varmasti vai? Oli vihollinen, kiikaroi meitä päin metsän lajassa, nyt siirtyi sinne metän suojaan vesti. Elikkä tossa näkyy tuo tykki, asema missä joku AI kyyvissä, sen toisella puolella, tien toisella puolella mehtä, siellä oli vihollinen. Hyvä. Lyökää KK-asemaa siihen semmoseen, mikä koette hyväksi ja vaikuttakaa viholliseen. Tästä näkee sinne. Tästäkin ei
teeman onpa. Ja elikkä sininen sitokaa vihollinen, punainen ohitetaan sininen oikeelta, jatketaan mettää pitkin vestiin. Ja keltainen punaisen mukaan. Kautta perään. Pelhiä tulta, näet. Joo. Ammu sinne, näetkö sen tykiin? Niin tuota, siitä tykiin yli sinne mehtä. Minä hapaan mut reiseriä nyt. Tota. Joo, ammu, nyt ammut reiseriä. Punainen seis tähän. Suojaus vesti ja kiikkoa rakennuksia. You're shooting into the trees, man. Niin, tilanne. Ei nää vihollista vaan kannattaa sinne mehtä, missä sitä näkyy. Ja, jos ei oo mitään vahvaa kontaktia, niin jatkakaa tänne vaunun ääneen suuntaan. Punainen on tuota vaunun takaa vestin puolelle. Ammu loppuun vaan vähän enemmän sinne. Jaa, valmiin kautta, että tämä on vie vestin puolelle. Joo. Joo, voidaan lähteä. Vihreä savu on suunnassa 300. Suunta 300. Ei oo visuaalia vielä. Oliks miten kaukana lähellä? Siinä joku 100 metriä tästä meikän kohdalta näkyy se. Se on tuolla puitteen muskien takana kuitenkin. Tuo on JV kontaktia tuota niin näkyy, niin näkyy. Savusta oikealle. Pitäisi hyvin varmaan näin. Joo, sinne vaan vuotta. PTR. Sä oot vestis joku joo. Vittu, mikä, joo. Mikä tuo on karta? Muuhamma seis, keltainen, pyrkikää tuhoamaan PTR, jos sä kyllä toimisi. PTR, delta 2. No toinenkin vitun PTR suoraan vitun tietä mennä eteenpäin. Oliko sijainti delta 2? Siellä, siellä yksi palaa, joo. BTR was on the road, it's moving. Kessillä ei sun on nyt kaukana. Ja oliko ne noin delta 2? Oli. Southwest. Joo, vaan ampusta, mikä oli delta 2. Toinen on siinä kylässä. Pojat saa ihan hyvin kyytiä. Me pieni suojelta siitä partitoimintaan. Who's that? Two here. Paljon sulla säpäin ammuks? Range. I'll give me that in the new car. Ah, 500. Mä absolutan pari sulle rep. Joo, laitoin kaks reppuun. Tota, ammu sinne valkeeseen saapuu vielä yks lipas ainakin. Mitäs noi tässys? Ammu kuuella salva. Keltainen, mikä tilanne? Ei nää kummaa, mä taan vehkeen kantaa ja mehän sen. Nyt liikkuu tuolla tuhotusta Petteristä vasemmalle metsän rajalle. Kilometri. Oikein hyvä. Sininen, yrittäkää tie vesti. Tie tuli se. Ja kannattaa siitä asemaa. Pistä, tuu hyvälle. Ja punainen tukee. Keltainen toisessa yksin huttaa sitä Petteriä. Jep. Mä voin mennä käreissä, lähetäkö mä... Mihinkä suuntaan? Lähetään vaan vestiinpäin. Suoraan vestiin. Joo. Tulee
Rykäli. Jaa, sininen ilmoituksen kun ylittänyt ja asemassa. Onni A-keta, niin mä otan tonne saattia. Joo, voitte huoletta kiertää, jos tuntuu vaaralliset. Otas vihollista lähimettäs sininen saattia. Alfa ampui sinne lähelle kyllä, joo. Ne näki jotain. Tuupaa. Sininen southwest 200 metriä. Tatsa saatu siellä ihan meimmällä kävers. Voitti, ja olitteko sininen siis ylittänyt jo tien? Sinne on ylittänyt tien. Vihollista 50 metriä etäin. Läkkä heittää granaatti. Oksa ei osuva. Hyvä granaatti, ryke lähtee vähän väestä. Skierti. Sepe, ootko ylhäällä? On ylhäällä vielä, mutta sain kipiä. Visperi päällä. Ja hei, ryhmä huomio. Jossakin meidän southwestissä on myös sitten vihollisen vaunu aktiivisena. No joku vitun komento PTN 40 vetää tuolla helvetin kaukana etelässä. Niillä on silmät tuohon tiehen, asfalttitiehen, mitä tässä oli sinkopartioisin pyörimässä. Ne näkee siinä tiehen, se on vaarallinen paikka. Kontaktimme tässä. Se peukko ylhäällä. Yksi vihollisen ne otti irti tuolle South Eastiin. Länkkari pyatko on. Ammun. Se mennään vähän eteenpäin kohti sauttia. Sain yhden viss. En saanut vittu sopille. Haaris herkki. Haaris. Kuulis mä sen tien sille puoleen ammun. Sinkopartio jää tullut toisen puolet tietin. Vain. Me ei ole sen verran puskettu sitten eteenpäin tänne kohtaan. Tää on tämmönen aika kapi ja tota puurenni mikä menee, niin löydät mettästi. Joo, selvä. Ei, varmaan teikki vasemmalla, se me tässä oli ottaa jossain vaan alfaa. Tässä on kolme kuollutta vihollista. Missä ammuin sarjaa nyt, niin kolme kuollutta vihollista. Ammuttaa ehkä omia. Yrkää ottaa nortti vähän eri, yleensä isti. Freedom. Tien tuossa puolella on jatkunut eteenpäin, mutta onko se kärki mennyt jo sinne talojen tasalle? Panani yhään. Saatteko käynyt sen rykiä siellä metässä jo? Syvällä. Omat on saanut tuonne kylän haltuun keltaiselle tiedoksi, meikä näkee siellä. Joka. Kun rykee savun luona.
Haaris, sininen. Korjaan sininen, Haaris. Ryke, ootko valkeassa savussa? Negatiivi. Mä paikkaan täällä jotain. Oma valkeasta savusta on vesti, 100 metriä. We got a wounded guy here. Sininen, mikä tilanne? Tuli granaatti vai tuleeko heihintä peräti? Kylään. Vaunu ampusi. Sininen, kuuletteko? Sininen kuulee. Mikä teillä on tilanne? Täysvahvuus, nyt ei ole lähikontaktia ollut tässä hetkeen. Ja mikä teidän tarkka sijainti nyt on? Mä hokkin mukaan. I on Whisper. Tätä kyllä pommitettu nyt aika raskasti, herkis meni ihan vaan. Joo, really quiet. Olisiko se toi Denmark Strides metsä? Eihän me ei oo sinne kunnut puskea. Me oltiin tuossa pohjoisemmassa metsässä. Immunen, mulla on vähän lagaa, niin päin se lähdet. Siis elikkä, sininen, ylitittekö te sitä tietä missään vaiheessa? Silloin kun mä sanoin, silloin kun sen jälkeen kun oli huntattu sitä Delta 2 Petteriä, niin ylitittekö te tien tuonne vestiin? Kun mä sanoin teille, että ylittekö? Jaa, okei. Rappitu eteen. I'll try to find my own school. No sen verran sanoo, mä haluaisin ainakin, että keltainen on nyt mennyt tänne vitun Denmark-mettöön, kun täällä kuuluu vaunuja. Joo. Kuitti. Ahaa, se ei. Huomaa, se meidän kakkonen on siellä Denmarkin alueella vissiin vähän kuseessa, niin sinne haluttiin sitä tukia. Mutta meillä on nyt vähän porukka hyvin levällä, että mä en vieläkään tiedä, että missä sininen oikein on. Ja sininen on kasassa ainakin. Haaris, se mihin sininen jää tukemaan KK:lla teistä, niin siitä vettiin tien yli Sauttiin, ollaan täällä me tässä. Jaa, te veditte sinne, okei. Niin, joo. En tarkoittanut sitä, että mä tarkoitettu vestiin, eli tuonne meidän kahdetta kohti. Mutta tuota, pieni hetki. Joo, se, me tuhottiin 3 vihollista tuohon metalla. Jossakin tuolla etelässä on T-vaunu, terveisin joku Alfa nykkäinen sankari. Onko rynkyn lippa, että mulla on yksi ennäjille? Joo, se pisti tähän kylään tuolta joku 4 ennäjä vissiin. Joo, mä voisin ottaa tähän. Hän nyt vangin. Vi var i skogen. Straight tror jag någonstans. Denmark Straight någonstans. No niin, 3 lipasta on sulla nyt. Joo, kiitos. Tähtiä raadolta tässä. Du får mina sista kvartal. Sä teet missä kohti? Säpä on tässä. Hyvä. Kyllä mä pääsin, että me ollaan kasassa tässä näin. Joo. Han behöver packa sig upp, han blöder fortfarande. Kan han pusha med honom? Jag ser inte att blodet försvinner. Ja, jag ser att han får receiving, men det händer ingenting. Ottiko tässä, jos mä käyn kysymys, onko tullut nuilla mediikki? Mä pitää paikata. Joo, ootas vähän, me lähdetään varmaan kohta tonne meidän oman ryhmän luokse. No niin, jos, no tää otellas. Ne tulee pohjoiseen päin tästä metästä. Hyvä. Eli ottakaa sen teidän vanhan KK-asema ja pyrkikää jatkamaan sitten. Tuossa menee tuo... Elikkä. No ottakaa siihen tuota teidän KK-asema niin, ja ilmoittakaa yeah. Sitten. Niin mä annan sitten lisää ohjeita. What squad are you guys? We are Bravo 1. Copy. Thank you. Mites toi objektiivi olisi ihan uraa rynnikön matkan päässä, että sinne pääsisi ottamaan sen lopullisesti haltuun? Kyllä se olisi, mutta
tota, me pitää saada ryhmä kasaan ja tarkoitus koordinoida kakkosen kanssa sitä hyökkäystä sinne. Et meillä ei nyt kolme miestä hyökkäämässä sinne kohteen, niin me ei tällä vielä lähetä. Hyvin puhuttu. No me oltiin täällä Denmarkin mettässä, mutta taas vaunu karkuun, se on jossakin tuolla delta 3 delta 5 välissä. Joo, ei, mä oon millä se, oota hetki. No me tullaan pois täältä. Joo, jatketaanko mä tuonne. Tämmöhän pojat johonkin meni. Onko on Whisperin päälle? Eli ollaan nyt tässä kohtaa, mulla on kartta auki. Ops. No, no niin, nyt on. Aivan, joo. Eli kierrättää, onko Nortin kattosta päästä? Mä keltaisenkaan nyt omilla freebroomseilla täällä. Herkis on keltaisemmat. Niin ollaanko me samaa mieltä sijainnista tällä hetkellä? No joo, no niin, kyllä. Tota, sininen tilanne sijainti. Sinisen sijainti Celsius 8, 200 metriä itäänpäin aitojen luona. Eli se vanha KK-ase. Eli te olette kuitenkin tässä niinku pohjoispuolen mettässä, ette ole enää Denmarkissa? Joo, ei ole enää Denmarkissa. Hyvä. Ottakaa siitä teidän nykyistä asemasta tuonne Northwestiin siirtykkää sen, mikä nyt on tämä mettäalue, minkä läpi me alussa tultiin, niin sen vestilaitaan sillä tavalla, että pystytte vaikuttamaan tuonne niin kuin kohdealueelle, eli tänne Charlie 9, Charlie 8, jne. Ottakaa sillä tavalla asemaa. Ja tuota, tarkoitus on sitten semmoinen, että me kakkosen kanssa hyökätään tuonne molempien kohteelle siten, että me ensin tuetaan kakkosen hyökkäystä, ja sitten kakkonen puskee tuosta, pieni hetki. Joo, eli kakkonen puskee Denmark Straitin tota, mettän pohjoislaitaa. Me ollaan valmiina tukemaan. Sen jälkeen kun kakkonen pääsee suunnilleen kohteelle, niin me pusketaan sitten tuonne oman kohteeseen. Sininen sai, otettais mielellään lääkintämies vielä tähän hetkeksi, että saadaan itsemme kuntoon. Tuhan mahokki lentä. Onko se teemis muuta vielä pystyssä? Pystyykö lääkintätarpeet odottaa sen verran, että tota, saadaan toiminta pyörimään, että koko joukkueen odottaa? Niin, no, eikös kaikki ole tikattuneet, että pystytään jatkamaan, mutta onko te mies enää edes tajuissa? Ommi. Jos Haaris kuulut, niin tuota, tässä on tää tankki, niin käytännössä keltainen ja meikä on tämän ympärille tässä pyörimässä. Onko meillä on omia lännys? Ja sininen, ilmoitusta, kun olette valmiina tukemaan sitä kakkosen hyökkäystä, eli että pystytte vaikuttamaan Denmark-metään tuonne niin kuin länsilaitaan, Charlie 8, Charlie 9 alueelle. Immonen se valkoinen savun pitäisi olla omia, ne oli jo tuolla etäisyydellä edetenemässä äsken. Joo, mutta tällä tien toisella puolella. Eli hei, nyt muut keskustelut seis. Prioriteetti sininen, teidän pitää saada ittenne semmoiseen asemaan, että pystyt vaikuttamaan tuonne oikeasti Charlie 8, Charlie 9 ja enemmän metten. Hetken nyt. Tässä meni paskaksi.
Aiko sininen. Pätki aivan helvetistä, kuuluuko? Ihan toivottavasti S-arvoko. Kyllä se lyhyt, YK. Haaris rykää YK. Kuuluuko lähipuhe? Kuuluuko tämä? Tukatko taas? YK, kuuliko kukkaan, katko TS. Tää tapahtuu. DDoS, halo? Halo? Ykkösen lyhyt YK. Okay. Joo, ilmeisesti DDoS tai jotain. Jotain vilunkin peli. Elikkä siis, minä en kuullut teidän radiosta muuta kuin pätkettä, niin oliko kaikilla sama ongelma? DDoS. Kuuluuko lähipuhe? Sininen, kuuluuko? Sininen, sepä kuulee ainakin radissa. Rykää kuulee myös. No niin, nyt taitaa toimia. Joo, nyt kuuluu lähipu. Yes. Lähetäänkö mä tuonne... Kuuluuko sepä? Haarikselle tiedä, kun se tankki lähti vetämään suoraan sitä kohetta kohti nyt tuonne. Se on salli kasilla jo. Joo vain, eli Sininen, ootteko semmossa asemassa, että pystytte vaikuttamaan tuonne kylään päin? Tästä ei kovin hyvin pysty... tästä meidän sijainnista vaikuttaa. Että se paikka, mihinkä ehdotit ensin meitä menemään sinne, sinne itään metsän laitaan, niin sieltä näkisi paremmin tuolle alueelle. Kyllä, niin mä luulen kans. Kauanko teillä menisi siirtyä siihen? 2 minuuttia. Selvä. Siirtykkää. Ja kavala mennä vaikuttaa. Lähetään tänne. Mä nyt vähän luulen, että me lähdetään tällä meidän kärkiryhmällä ja ottan tuon koheen haltuun, siellä ei oo mitään vihollista. Alfa ihan tuohon meidän etu oikein, ne on... Niillä on ihan ryhmänne siinä. Tästä hän näkyy. Etitään tästä. Paikka. Joo, etitään tästä paikasta. Tässä päin tuohon tuon muiden puskien välistä näkyy jotakin. Voitko laittaa pandaket mulle tuohon left leg ja right arm? Mulla on itellä loppu kaikki. Lähteekö se tajuu, kun tässä on torrenkin sappuus. Ja ryhmä huomio, uusia käskyjä.
Bravo 1-3 ei tarvi ottaakaan, Alfa ottaa sen. Kaikki, jatketaan vaan suorinta reittiä Bravo 2-3 pisteelle ja otetaan siellä kasaan. Meidän kakkonen on ottanut sen haltuun. Partiot kuittauksia. Sininen kuittaa ja liikkuu. Keltä tän näkee PTR? Ammun. Mihin vittuun tuo meni? Suuntaa PTR, tai sijainta. Suoraan etelä. Meikä juokse katso, saa sanoa tuolla Alfan porukalla, että lähtee vittuun risteykset PTR näkee. Niin. Aukee toinen laita, se on siellä vittu asemassa. Pysykää sininen suojassa, ettei se pääse ammua. Joo. Joo, muut ben tällä suojassa sen verran, että... No, se perun petti illo. Sinisen sijainti alkaa olla, että Charlie 8. Kyllä, niin myös punaisella. Ja ryhmä, otetaan tästä rakennusten karkeasti norttipuolelta asemia. Suojasat asemat vaan ja hetkeksi seis. Siinä ei tarvitsi medikkiä. Ja joo, ja medikki sitten. Mises te oot? Kärki Charlie 8:lla, pikkusen ohi sitä. Koit. Onko me joku valtunut tänne meitäkin päin? Vaunu vetäis just tota yli tästä kylästä, jotta ne koitti ampua. Ja hei, ryhmä huomioon nyt kaikki ukot. Onko kellään vielä kannossa räjähteitä? Lenkala. Hyvä. Eli tehtävä olisi käydä räjäyttää ne tykit, mitkä on tuolla jossakin etelässä pellolla. Siinä määrin räjäytetään, kun räjähteitä on. Lenkka suorittaa. Joo. Muu sininen jää tähän Charlie 8:lle ja lämäri tänne Charlie 8:lle. Tulos. Yes. Joo vain. Punainen voi lähteä tukemaan lenkkaa. Älkyn lenkka sulle räjähteet siis. Mulla on yksi demo blokki. Joo. Punainen lähtee sun mukaan, niin lähdetään etsiä ne tykit. Ensimmäinen on tuosta tiestä niin tyyliin 20 metriä. Tää on northwestimmäisen näistä. Mulla ei oo vielä visuaalia tykköihin. Onko sinne, no vissiin tuossa isolla pellolla kuitenkin. Lenkala on. Mutta joo, osa niistä on tosi lähellä, ne on ihan tässä heti tien toisella puolella, kun tästä menee tuo iso southwest, ei kun north south tie. Me ollaan tehnyt markkimettässä keltaisen kanssa, täällä ei alfaa taas sen. Denmark-metässä alfaa, yllättää. Ei pitäis olla. No, täällä nämä samat kukot vieläkin. Herkissä lenkki on valmiina ottaa ekan tyki, otetaan vaan vähän sen staminaa tässä, niin ei tarvitse kävellä tuohon pelolliin. Joo vaan. Ja Ryke ja Seppe, ootteko saanut hoitoa? Joo, just hoitto. Hienoa. Noniin, kunnossa olet. Kiitos. Jees, loppu sininen palaamis. Sininen ottakaa sinne Charlie-kasilla tällä hetkellä vielä. Mä voisin yhden morkuttaa, uskaltaako sitä laittaa? Mä yhden jo laitoin, mä toista uskon. No joo, no sitten. Menee vielä päähän.
opetuslaukauksia. Joo, mennään vaan. 30 sekkaa räjähtää tuo eka tykki. Okei, lenkkamatkalla Tsaalikka sille. Joo, tota niin, tuli myös joku alfa-sinkomies, niin se posauttaa sinkolla sieltä yhden tykiin. No tää ei vielä paljon lippata. En mä ampunut mitään. Joo, minä ampun, mulla on kolme, niin minä ampun pari jotta, jos tuli lippata. Joo vai, anna mennä. Sinne ei kyllä tai lopullisesti tuhoutua, mutta... Joo, kiitos. Mä oon kolme otin, mutta on viis. Missä loput? Niin mitkä loput? Ukot vai? Niin, ryhmä. Aikalla sinne Charlie 8:lla tuli se odotuspiste. Otetaan sen Charlie 8:lla tuon kasaan. Ja Haaris sininen on Charlie 8:lla toimintavalmiudessa. Hyvä, punainen tulee sinne. Ei me kavu. Kympi, ykkönen. Oli ollut Alaphan ukot niin hossissa, että piti mennä hunttaamaan omaa Abramsia. Eikä räjäytetty yksi tykki ja kahta tykkiä ammuttu keissillä. Että kyllä nyt pitäisi olla aika paskana. 80 vielä 5 minuuttia sitten. Mennään nyt se on Abrams. Ja tosiaan ykkösen sijainti tässä karkeasti Charlie 8 ja ollaan kasassa ja valmiina jatkotoimia. Joo vaan. Mä informoin kymppiä. Tuli takaisin, että hyvää työtä. Tykittää katsotaan, että ne on tuhoutunut. Niin tuota... Niin. Ootellaan tässä ja ei ole tullut vielä lisää ohjeita. Mutta valmiina jatkaa liikettä kohta. Jos on jotakin huoltohommia, niin tehkää ne. Rykääkää pissillä pär. Mä voisin heittää, hei, mä voisin heittää kans pari lipasta. On kyllä mieltä ulos. Joo. Tää on hieno. Eikö pitää vielä yhden kerran? Mahtuuko se enempää vai? Se on täynnä. Joo, mulla on se pesulle vielä pari lipasta ainakin. Heitä reppuun. Eiku, ah noni, juu. Tuolla menee joku riita, kun kiväret näkyy vaan. Toivoo. Sori Haaris, toi sähläys tonne Delmonikki metsään. Juu, ei mahu reppu. Meni. Joo, ei voi mitään, sitä sattuu joskus. Ei se oo ku
leukarintaa kohti uusia pettymyksiä. Se on just näin. Joo, ei ne mitään lähinnä, se nyt oli kai sitten hidasta, että ei sen kummempaa. Rykääpä. Joo. Nähän tota lenkkä sinun lohikärven mahon. Rykää, onks sulla jalat kunnossa? Ihan veres. Jalat kunnossa, onhan nämä. Alright, joo, aivan. Northwest it is. Kyllä hyvä, kun ammui nyt toisen lohikärmen, niin vittu sä lähti tuulen mukaan sitten tähtäämässä ulos ja tulo. Tämä tullaan ollut kattoo vaan vittu. Hyvä mielenkiintoista. Mä hätän yhä kannu sulle rep. Pari, kun sulla on sillä sä et, mutta onko yhdeltä kahdessa? No maassa joku. Kannu sinun koukkujen välissä. Mulla on 21 kiloa, mäkin voin ottaa kannu ja kantoa. 10 patrulla. Tärkeät 10. Se on 10 fragi. Mulla on rykeä 21 kiloa. Mäkin tonne MSR Gunsalle. Mulla on ottaa kannu ja kans kantoa. Katsotaanpas, mulla on 3 ja... Ota 2 vaikka. Ykkönen. Se meillä on se 4 pandekin. Mistäs mä saan ton lähimmään? Mikäs tuota linni se oikein on? Niin puhut tuolla lähipuheella. Niin. Se on sama, millä sä puhut Teamspeakissä normaalisti. Teamspeakin pussi tuollakin joo. Niin, se posta. Vähän riippuu. Meikäläisin se on pinnattuna tuon Windows-napin tuota yläpuolella oleva ikonin nappu. Ryhmä, huomio. Siirrytään tonne lähemmäs tykkejä. Meille tulee autokuljetus siitä, millä lähdetään seuraavan paikkaan. Siinä perässä mars, mars. Siona, oletteko mitä ryhmä? Paasetta. Ajatelta kakkosta, mut tuntuu sanoa, että tulee autokyyti, niin siin. No niin. Minä kakkonen, mä oon tässä, otakkaan kyyti. Jop. Ja ryhmä, auton kyytiin nousu. Täällä loput tykit täällä pommeilla. Kessiä ja kaikkea. Katsotaanko Bravo kakkonen kanssa? Täällä on lohikärveitä kanssa sisällä pian. Käykää tuhoa se tykki. Joo, tähän kyllä kaikki mahuu. Aaris. Juu, me hoidetaan. Sininen, ottakaa autosta räjähteitä. Käykää räjähtämässä loput tykit. Sininen sai. Hörkää kyllä mahuta tää. Noniin, eli kävellään. Ei mahuta kaikki sinne. Montako pakkoa sieltä lähti? Rykeellä yksi. Siellä saattaa olla siis 2 tai jopa 3 tykkiä vielä kokonaan tuhoamatta, kun ne ei ole tuhoutunut niistä kesseistä. Ei siinä mitään. Tuhotkaa niin monta tykkiä, kun niitä räjähtiä riitti, niin sillä mennään. Yksi demoblokki oli autossa. No se kakkonen lähti vissiin jalakasi. Ykköstä, ei minä tiedä, mutta ykköstä on kyytissä ja meiltä lähti partio räjähtämään ne loput tykit. Onko ne tuolla väestössä ne loput vai missä? Joo, siellä. Tykit on väestössä ja kaikki... Nortin maista on tuhottu. Ehkä, mutta sautit mä saavasti lisää. Kuvitte, rykää ottaa tämä, mikä on suoraan väestössä. Jack on rikki se, mikä on siinä saatessa. Mä kiikarilla katon.
On nämä kaikki vestintykit on tuhottu kyllä, täällä on kolme paska. Oliko nyt jossain mukavia? Ei, kyllä ne kaikki on siinä pellolla. Ja kaikki näkyy ihan, kun menet yhteen, niin sitten pitäisi näkyy ne kaikki. Saa annapa tarkempi suunta sitä rakaasta voimasta. No siis, jos katot karttaa, niin siinä on Delta 2 piste näkyy, niin siitä yksi tykki oli vähän north-eastiin, ja sitten toinen oli siitä suoraan eastiin 50 metriä, ja sitten oli vielä yksi joku 50 metriä vähän south-eastiin. Joo, eli noista tykkeistä vielä, niin ne ei ollut tarkalleen tuossa, missä on tuo tykkeen markkeri, vaan ne oli tuossa niin kuin enemmän vestissä. Ne on niin kuin Bravo 2 nordvestissä, niin sillä pellolla. Eli tämän Bravo 23 taloalueen länsipuolella enemmän. Joo, siitä kolme kaikki näkyvillä olevat tykit tuhattu. Joo, no on paska. No niin, hyvää työtä, oikein hyvää työtä. Tulkkaa takaisin autolle ja lähdetään sitten jatkamaan. Siinä voi olla semmonen, jos ei herkikseen näe, että se modeli näkyy osalle, että se on tuhottu jo osalle, ei tuolla vissiin ollut elinkin. Mutta ne on tuhottu ne kolme tykkiä tosta. Rokoneisme. Videotodistetta on tästä nyt. Ja ottakaa tosiaan ryhmässä kaikki, kelle vaan vielä menneen, niin Rakonia sitä kantoo. Se petäjä tuolla auton kyvissä. No niin. Sininen autos. Jees, meillä on ykkönen on kyytisä. Tuolla on valmiita lähteä. Ja mikä meillä oli tuntsa seuraava homma? Let's fuck Vol 2. No, verisiä ukkoja kyytisä. Lähtee pois pesus. Näinpä. Haarista auto. All right. Nope. Selvä. Helvettiä. Mä voin mennä 60. No. Oh god, he is a bigger one. Hei, funtsa. Oh, shit. Run. Oliko sulla meillä jotakin niinku ohjetta, mitä tehdään seuraavaksi? Mä huutelen kyllä. Selvä. Kai sehän luut. Haarista, kyllä me voi ajaa. Okei, okay, vaihdetaan vaan. Tarvitteko tulla ampujaksi? No, se mennä jo. Mäpä mä. Joo vaan, tuo kymppiä kohta antaa lisää ohjeita. Have you regrouped at the Amazon gun? Meidän kakkonen on tulla Delta 3, eli vähän tätä tietä ei tiedä. Okay. So, Alpha Kilo. Send message. Order is coming. Attack to Delta 5. Huh? Wanted to get to Delta 5, push towards Korea Forest. How copy? Say again, attack to Delta 5, then push down Delta 7. Copy.
Victor Kilo. Alfa hyökkää Delta Vitoiselle sitten korjaamaan. Victor Kilo. Selvä. Assist Alfa on their assault at Delta 5. Once they have achieved that, Ryke. Get your eyes on Delta 6 and Delta 8. How copy? Siis tässä kuuluu kuulurin paikalle joku pit. Alpha in movement to Delta 5, then orient towards Delta 6 Elikkä and Delta 8. Mihin? Delta 5 on korea. Joo, Delta 5 osalle sitten Delta 7 ja puskee koreamaan. Joo. Tango Kilo. Mitä se kiloverkko kuuluu itse asiassa? No, naapa huutelen näitä, mutta kysyit tämän Tango Kilo. Joo. Oot hyvä. Joukkojenverkossa nää suunnittelee nyt, että mitä te... En tuhoa tulee rekaan viereen parkkeen. Tästä näkee hyvin, että mistä se vihollinen ampuu. Nyt oli kyllä semmonen logiikka, että ei voi ku myöntyä. Kilo, bravo. Kilo, sendit. Sendit. Hieno tämä lohikäärmeen tämä info. Once Alpha has reached Delta 5 and is pushing towards Delta 7, attack Delta 5 and push to the yellow line. How copy? Bravo copies. Bravo is going to send one squad to the Delta 6 to Delta 8. Copy. This is Alpha Kilo. We are forming up in attack formation. We are preparing to move out over. Copy. Tell me once you are ready to move up. We are ready to move out. Okay, copy that. Alpha, attack Delta 5. Kilo, Tango. Tango, send it. Enemy at Ireland and Delta 5 have withdrawn. Disregard. There's still enemy at Ireland, but the enemy at Delta 5 has withdrawn. Enemy on vittu vihollista Island. Bravo, pistä. Kilo. Ykkönen. Bravo. If possible, take the Island area with the squad who was going to Delta 6 and Delta 8. Hakobi. Joo, eli tämä on varmaan suora puhe kuullut kaikille, eli ryhmälle tiedoksi, niin se tosiaan Alfa aloittaa nyt se hyökkäys, mistä Ryge puhui äsken, eli Delta Vitoselle. Ja se korea. Ja Herkis, mihin sä nyt ajoit meidät, mikä meidän sijainti on? Ei, me ollaan ihan siinä mihinkä tuntematon jättimiehet. Okei, meillä on jossain MSR Gunsmarkerin paikkeilla, siis tämä niin kuin pohjoisen, eli Delta 3 pohjoisen. Kai. Joo, onhan se tie taitaa olla. Elikkä me ollaan Bravo 1-2. This is Alpha 2 Kilo. Ai me lähtiin näin kauan. Okay. No ei mitään. Mutta ryhmä, siis tuota... Tilanne on se, että Alpha hyökkää nyt sinne Delta Vitoselle ja jatkaa sieltä sinne Koreamettä. Ja eri käskystä me lähdetään sitten sinne perään ja me kohde on tuo Delta Vitoinen. Mutta tosiaan eri käskystä, eli sen jälkeen kun Alfa on vähän matkaa päässyt. If you haven't met any contact, push on. Tämä on selvä, mutta ajatellaanko me tätä isoa tietä pitkin kerran, että ampuu sieltä isoista kylkeä, vaan mennään tuolta lännen kautta, että ajetaan siinä johonkin toiseen asemaan ja sieltä sitten mennään. Tuota, katsotaan mikä tilanne on siinä vaiheessa, kun me saadaan sitä liikkeellähtökäskyä. Että jos siellä vihu on siellä Islannilla, niin silloin me koukataan tuolta lännen kautta, niin kuin Delta 4 sieltä. Toki se voi olla, että vihu voi vaikuttaa sinnekin. Mutta katsotaan sitten, kun saadaan infoa siitä, että miten siellä Alfalla menee siellä kereessä. Selvä. Ja tosiaan tuo meidän kakkonen tulee myös sitten sen Delta Vitoselle. Kolmosella oli joku toinen tehtävä, mutta mä nyt vähän juon. Bravo, go, go, go. Ne on jossain muualla. Victor's, what is your... Tässä on vähän tämmöstä oottelua, mutta ei voi minkään. Delta 9 markkerin pohjoispuolella on semmoinen teollisuuskompleksi, sieltä on. Victor, this is Kilo 10. Sun 4, Victor 15. Where are you located?
Be advised, we have Bravo Sec from, down at D5 covering outwards, out eastwards, and the Alpha Section's repairing. Eli Islandin vestilaidassa on vihollisen jalkaväkeä. Tango, this is Kill 10. Joo. Ei me kyllä sitten voi tätä päätietä ajaa sinne loppuun asti, kun tää se uuden tulee olla. Joo, siellä on kuitenkin, meidän kakkonen on siis Delta kolmosella, niin voidaan merkiksi vähän matkaa ajella tuonne etelämpään, sen lähemmäksi. On vaikka karkeasti tuo, missä on tuo MSR Gunnus-markkeri, on ennen tuo Delta kolmosta. Jonnekin sinne paikkeelle, niin anna mennä vaan. Se ei leivä. Mä oon tullut vasta. Oma, vaikka vihollinen. On se. Tää on väärä suunta. Olisin minä vähän ehkä hätäisemmin ulissu, jos olisi tullut vihollinen. You're going the wrong way! No, minäpä ihan ehkä näihin puskiin, koska siis nyt ollaan tää avoin. Where is your forward post? Mut ollaan siinä MS Kunsin Joo, ryhmä, jalakautus ei jähtänyt autoisemaan. Vähitellään vähän jotain suuntaa. Katsotaan mitä näyttää. Niin, se kakkonen on meistä tonne South South Westiin muutama 100 metriä minun mielestä. Sillä on kuorma-auto sun muuta. Mut sieltä kympiltä tuli justiin, että varmaan kohta tulee uusia ohjeita. Ryhmä, ajoneuvo nousee. Hut. Ja niin, ryhmä, käsky, me ajetaan Delta Vitoselle. Kuulemma suoraa päätietä pitkin. KK on valmiina ampumaan sinne Islandille sitten. Islandilla vihu mahdollista ottaa irti ja sinne tulee tykistöä. Delta Vitoselle täyttä kaasua saa suorittaa. Kaikki on nämä kyllä. Kaikkinen liikkeelle kohti Delta 5. Delta Vitosla sitten kuski, kato semmonen joku suojainen mettäpaikka, niin tää sinne ja sinne jalakaus. Are we allowed to fire mortar shells at the FOB? Jees, Delta 5 on tyyliin tässä, niin jalakaus on 5. Yes, you are. There is gonna be heavy gun smokes on the object too as well. Ehkä me vielä voi Delta Vitosla, ollaanko mukaan? Copy that. En mä nyt vielä nyt tulee. Ei, me voidaan vielä, anna mennä. Delta 3 voitettiin just. Kyllä, me voittiin Delta 3, eli kaasua suoraan vaan. Delta Vitoinen on tuolla yli puolen kilometrin. Joo, nyt tuossa meidän Eastissä on se islandi. Ja sinne tulee just tykistä. Mä vuotelen niitä. Delta 5. Kyllä, Delta 5. Bravo, this kilo. Jalkautus. Luus. Tärkeä suunta, South Easti. South Easti kuuluu moottoripölin. Kyllä, sininen, punainen, edetään Southiin, noin 50 metriä. Keltainen, ottakaa asemaa, tähyselkää sinne, missä mahdollisesti yli vaunu. Ja siis tähän pitäisi olla tälle alueelle jo mennyt meidän alfa. Ees saa ainakin omaa kuorma-auto. Pusketaan sininen punainen ainakin tohon rakennukselle. Sininen.
sininen, tulkaa tähän rakennuksen southpuolella. Tässä on BMB. Paikalla. Ykkönen. Joo, ryhmä huomio. Takaisin autoon. Kymppi oli ennut suoraan Delta 7, sanoi, että sinne voi ajaa vaikka autolla, niin huitastaa sille. Tai vittu, olisin me voitu vaikka jo elektronin lähelle, mutta nyt kun mentiin autolla, niin mennään autolla. 40 kiloa painaa. Joo, äkkiä kunto loppuu tuossa. Säästyy kengän pohjalta. Joo, kohta saa levähtää. Victor, this is Kilo 10. Send over. Ja se oli Delta 7 suoraan vai? My current situation is that most of my vehicles have been running for the entirety of the operation, so they're needing to start to fill the back to get fuel over. Ja tuli radiossa tietoa, että tuosta Delta 7 jonnekin South East on vielä se vaunu mahdollisesti, jossa sillä korjaamettässä. Ja toinen vihollisen vaunu vissiin Delta 6 myös tuolla. Probably objective 2 can be handled with only Alpha and Bravo. Mahokki puuttuu. But we'll probably be stuck there for a bit. So be prepared to... No me kai jäämme tuohon Delta 7 mehtään. Juu, Delta 7 mehtään, mutta älä aja Delta 7 ohi, koska siellä on tietysti vihollinen vaunu. Mutta toistan tosiaan, että 10 on siis Delta 7, ilman että siellä on ihan rauhallista. Mä tosta tota oikeille mehtään. Thereby destroy any enemy that has interfered with your battle after June. Copy that, that sounds good, go ahead. Jalankautus. Jalankautus joo, autetetaan tähän ja mennään takaisin alueelle. The Eastiin. Ryhmä Eastiin. Ja sitä mettästä asemat. No semmoista tietoa tuli radiossa, että pitäisi olla omia tästä tältä alueelta South Easti. Mutta meille oli käsky, että odotetaan ohjeita. Eli tästä nyt suojaisat asemat toisessa. Tuolla BMP keskellä siltä. Paikalla varmaan joku proppi tai. Otan keltatilla tähän omaan maasun tasalle, että ruvetaan teillä antaisesti. Joo vain. Otetaan muut sinne keltaisen tasalle. Sitten saa ei tämä mettä kapeinen niin paljon, että jäähän keltaisen verran. Keltainen nyt kärkänä. Eli sitä meidän alfajoukkuetta on selvästikin jo tuolla Korea-mettässä, eli meidän South kautta South East puolella. Tuolla on T-vaunu keskimmäisen sillan takana pohjoispuolella, eikä gridissä 178095. Anna vaan suunta, karkeasti. Tuolla on vittu menee sillan päällä, hatana. Pystyttekö vaikuttaa? No nyt se menee just piiloon. Joo, oli myös joku muu ryhmä havainnut. Ottakaa vaan keltainen eteenpäin silleen asema, pyritään pistämään paskaksi. Ja muu ryhmä. Mennään keltaisen perässä. Jos ne haluaa vaikuttaa meidän joukkoon, niin niitä on pakko ajaa tuohon niin kuin valtatielle kurkkailemaan, niin siitä ne saisi lappua. Snip snap. Montako marsua tossa meidän etelässä? Hei, ryhmä, meidän tehtävä, pusketaan tämän tien pohjoispuolella tuon Objective 2, meidän tavoite on Objective 2 pohjoispuolella. Eli pusketaan vaan tässä suunnassa. Keltainen saatte pitää kärkeä edelleen, ja
Sanokaa, kun tulee vaan havaintoon. Onko meillä omia ees? Ettei juosta väijityksiin tai... Kyllä, pidetään välit semmosena reippaana, kun tää maasto harvenne. Ja edetään järjestyksessä keltainen, punainen, sininen. Tuolla ampuu joku valojuova tuolla itseänsä. Mut jos siinä on alfaa yhtä esrin, kyllä tulet juoksemaan siihen väitykseen lopulta. Mä näen teidän vaunun North-East ja sininen, kaukana. Sen mitä pystytte, niin tähystelkää meidän norttisektoria, ettei tuu mitään ylläritä kylkkää. Sininen sai. Ja vetiin kaukana North-East-East vaan. Siellä on yksi Abrams jonnekin. Joo, keltainen, jos pystytte vaikuttamaan T-vaunuun, niin antaa mennä. En voi, kun ukko nostaa aseen selkään, kun painan attach site. Mut olihan tuo muuten, onks tuo Pemarissa silloin, niin on se varmaan tuhottu. On, se on paskana. No, eiköhän mennä, katohan joku vitu rekkaakin meni eteen. Niin mä varmaan nyt yksi vaunu kummallakin mun puolella tätä valtatietä. Tänään tuolla juoksee vihollinen tonne vitun Pemarin oikealla puolella sillan peällä. Tai ryhmä sininen ottaa käreen ja pistäkää koko aseman sinne keltaisen eteen. Pyrkikää vaaduttaa. Tämä vihollista näkyy. Oliko immanen tarkempia infoja vihollista? Oliko vähän vai paljon? Yksi. Kuitti. Ei aleta edes vaikuttaa siihen. Eli sininen ottaa käreen, keltainen perään, punainen viimeinen. Jatketaan etenemistä. Jos keskialueella juoksee yksi IV-kaveri, katsotteko kooma? Joo. Ja jos vaikka olisi yksittäinen vihollinen jossain kaukana, niin annetaan semmoisten olla. Eteenpä vaihinkö? Nyt tästä rykkii tähystää tonne Eastiin. Onko se oma nyt tossa niinku kärsikranaatti tulee alla? Kyllä. Ja näin. Mennäkö sininen? Eli sininen kärkee ja ylittäkää aukeutun seuraavan puskan. Ja muut tukee. North-East, mikä? Vaunu vai? Vaunu vaan. Selvä. Keltainen, jos haluat tehdä sulla vaunua, niin punainen ylitetään aukee sinisen perään. Sininen, älkäämmekö enempää, eteenpäin? Toista. Toista äskeinen. Uut lyhyen. Kyllä, kyllä. Et mitä sanoitte sininen jotain? Että ei mennä eteenpäin. Joo, nyt on punainen sinisen takana, eli ryhmä, jatketaan etenemistä sillä tavalla, että sininen edelleen kädessä, punainen perässä ja keltainen, tuutte sillä takana oman harkinnan mukaan. Eli jos haluatte tähystellä vaunuja, niin teette niin. Ja muut edetä. Ja mikäs siellä on? Tuli tulee South-Eastistä. Jos me mennään päät matalaksi, ne ei näe meitä, mutta ne... Jos jotain muuta ampuvat, me yli. Mulla on kaistalle välissä. Kyllä. Jatketaan liikettä reippaasti. Tiedoksi kymppi ajoo taas vaihteeksi ne meidän eteen suoraan objektiiville autolla. Ei siinä reipasta jalkamarssia se minkä kunto kestää, niin
päin. Mut siis aina kun sinne tota, niin tuli pohjoispuolelle kivikkoon vai ihan suoraan kohteelle? Kohteen pohjoispuolelle kivikkoon. Eli ei ylitetä tietä etelä. Yes. Pyritään siihen sillan pohjoispuolelle kivikkoalueelle. Löytyy vihollisen kessi vasta. Haaris, oot ryhmän käreissä, niin himmoamaan. No kyllä, mutta tää nyt pitäis olla aika turvallista. Minulla on kiire. Elää, elää. Pensasneuvostoliittolaisia voi. No kylläpä ne nyt pommittaa. Siellä, siellä vissiin alfa pommittaa sitä silta-aluetta KRKK:lla. Joo. Kuulemma. Niin tuntsa vaan sanoi, että ei mennä sinne sillalle, mutta kun ei me oltu sillalle menossakaan. Joo, ryhmä, pyritään tuohon, no tuolla on tuo rekka ja siellä on varmaan kymppi, niin pyritään vaan siihen alueelle. Ykkönen. No ollaan no, kohta tuossa kympin asemassa, eli opittive kakkoselta ennen tuu sillan pohjoispuolella kivitä. Näkkö sä omia omettia? Enää mä en näe suokaa. Tässä on tota puskaa virusta. Muut on jo mennyt pahimmista puskista ohi, myö nähdään täällä kalliota ja omat autot ynnä muuta. On täällä joku meidän mennyt pystyssä, vaan me tarkistan kohdassa. Ja ryhmä, tästä kivikolta asemia suunta iisti ja tiedoksi tuolla niin sillan toisella puolella etelässä, niin siellä on meidän omia, eli alfajoukkoja. Grenades täällä. Joo, tuntsa ykkönen tässä. Me nyt tästä otetaan asemia, jos ei oo muuta asemia. Mitä kakkonen onko? Et niin mitään ei ole. Huomio, ei kannata mennä sillalle asti, kun se alfa kuulemma rätkyttää sinne KRKK:lla, vaikka sillä ei oikein ole mitään. Sininen otetaan kokoon tähän kuormaton luokse. Sininen. Se on varmaan tuhottu, vaan mun varmuuden vuoksi takavaara. Ei vielä kerehtynyt, mutta se on siltä osumaan. Ja kyllä se on paikalla. Joo, ryhmä kuulolla. Tuossa meidän kakkonen on tosiaan meidän southpuolella. Niillä on kevyt kontakti viholliseen tuonne south-south-eastiin. Ei välitetä siitä, pidetään omat silmät eastiin kautta north-eastiin. Sininen. Tuolla kaukana issä oli äsken räjähdys, siellä on vieläkin valojuova. On siellä jotain actionia? Just tuolla North Eastissä omia.
Kenobin. Ottakaa objekti kakkonen haltuun. Kakkonen kyllä. Melkein jo lähemmän. Tukekaa sieltä sillan pohjoispuolelta. Niin. Ryhmä kuulolla, uusia käskyjä. Meidän ryhmä ottaa haltuun objektille kakkosen, eli tuolla tien toisella puolella etelässä kakkonen tukee. Ei mennä sillalta, vaan edetään, voi vittu. Tulkkaas tota joku tänne Pattonin, eikö lääkintämies tänne Pattonin luokse, mä tipun. Ottakaa ryhmä kivien veistipuolelle ja paikataan meikäläinen, niin sit lähdetään. Ja älkää muut pliistelokon itten. Löytyykö se haarissa vai olit sä miten ees? No tässä kuorma-auton luona. Joo. Tästä haarissa ihan hyvä mennä tonne Southiin, siinä on metsää suojaa. Kyllä, niin mä ajattelin, eli ei tosiaan mennä sillalle, vaan mennään sitä allalta. Ja mennään järjestyksessä sininen kärkeä, punainen ja keltainen viimeinen. Sininen saa ja kerrot, kun lähdetään. Juu, kerron heti, kun mä oon kunnossa, niin sit lähdetään. Ryhmä liikkeelle. Sininen avorivi. Kyllä, ja myöskin muut, niin sitten mennään tuohon avoimelle, niin ottaa leveät välit. Ryhmä visperit päälle. Ei ole varmuutta tästä alueesta, että täällä voi teoriassa olla vielä vihollistakin. Ja ykkönen tiedottaa, ollaan liitetty tuo valtio. Sininen. Onks meillä kontakti? East läheltä. Suora east. Kuulosta. Tämä on 16. Kannattaa. Kyllä niin kuulosta. Kärki on valmis laita hollona nyt. Mennään sisälle. Odottakaa. Otetaan muut porukat myöskin sinne valkoiselle talolle. Keltainen ottakaa taloon iistikuluma, punainen ottaa vestikuluman, sininen talon sisälle, putsatkaa. Sininen putsaa. Ja punainen puskee Southiin talon ulkopuolella. Keltainen voitte puskea myös, jos on turvallista. Ei mistä tarvit tälleen, ei ikinä mistä aloittaa tuossa. Joo. Hei, I need a medic ASAP. Do you have any, Jaa, sininen ilmoitusta, kun rakennus tyhjä. Pestä tulee joku moottorot ajoneuvo vaikka. Joo, mä oon tyhjä. Marru. Sininen tiedottaa rakennus tyhjä. Hyvä, sinähän ei oo yläkertaa vissiin. Ei. Ei oo. Oma kuorki ajo tähän alueelle.
tulee lisää. Ja ryhmä, otetaan kohteelta pois, se on nyt putsattu, niin siirrytään tuohon Eastin kalliolle. Korjaan, mennään takaisin sinne tien pohjoispuolelle. Eli uusi käsky kympiltä takaisin sinne, mistä lähdettiin putsaamaan tämä. Mä nyt tiedän, täällä ei oo mitään. Ja kannattaa vaihtaa siis tulla kevyelle hölkälle, jos kunto ei riitä. Sepi, ootko missä? Olen tässä keltaisen kanssa. Tiellä jo. Mihin me jätkettiin tästä valkoiselta talolta? Eli siis se petutaa moottoritielle. Koko ryhmä. Takaisin siihen kuorma-auton luo, mistä me lähdettiin alun perin. Eli moottoritien toiselle puolelle takaisin. Kyllä, mulla näkyy kans desk. Visperit voi tietenkin pois tässä vaiheessa. Ja ryhmä, tästä alueelta kiviikosta otetaan ne vanhat asemat. Tärkeä suunta, iisti. Ei tätä kohtaa voi pelata en. Nyt on vähän erilainen silleen, että niinku... Ja Sepelle kautta asuu tässä moottoritien ylitystä. Ihmisiä lentää pihalle Tessustakin. Eikö jo vittu? Joo, nyt alkoi. Niinpä tietenkin. Joo. Ei tuo voi olla enää niinku... Joo. Vahinko sattumaan tuo.